Täällä näyttää olla pikkasen ruuhkaa täällä Myllypuron liittymästä. Kiihdyttää. No se lähtee automaattisesti kiihdyttää ja se kattoo nää 50 nopeutta. Näyttää kaikki. Auton läheisyydet, tunnistukset, nopeudet ja kyseinen nopeus näyttää 60, mutta taitaa ottaa se Myllypuron vielä puoleiselta, kun tähän menty taajama-alueelle, niin se pitäisi putoa siihen 50 ja pikkuhiljaa. Tämmönen peli tällä hetkellä alla. Suosittelen, kannattaa hankkia. Hyvin toimiva auto. Citroen C4. Hankkikaa ihmisiä. Vähän kuluttava moottoritiellä, taajama-alueella. Vie semmoista, mitä uskaltaisi sanoa, en ole hirveästi katsellusta vielä, niin, mutta semmoista riponajotyylistä ja aktiivisesta vakionopeussäätimen käytöstä, niin semmoista 9 litraa jopa, että 1.2 130 heppaa ja turbokoneella 3 sylinteriä. Mutta pitkälle pärjää tämmöisellä autolla. Perheautohan tämmönen on, mutta kannattaa käydä koeaja ainakin. Sellaista.